Jaha. Terve vaan se on. Hetki, onko se perjantakki? On se perjantakki uo. Kuuma keli. Hän Varkaavasta käyn sen. Yritän käydä ainakin, jos siellä on, niin tuon taavettiin sen uuden tuulettajaa. Ei. Varkaavassa on IKH. Aha, huomataanko? Vähän täällä on nyt ne kuuma keli, näin on muuta. Ai, kellekin. Mitä sitten sanoo skoon? Mitä sä kelkiteatteri tää kyllä on? Varkauteen nopeampi ajella tuota. Tuon Kuopion päin, no menen vaan sinne. Kuopion päin on se tietyö siellä. Sillä on se varaten varalaskupaikan ja sen tien levennyksen teko, niin siinä on tuota siellä on tuota aika. Mennään aikaa siinä, kun ne on pitkä. No, pitkä on 50 on se. 50 siinä se matto noppas siinä tiettyön kohdalla. Varkauteen ei pitää, tai ei olekaan niin pitkä matka. Se on vielä Kuopion 85 ja Varkauteen 70. Periaatteessa pitäisi olla nopeammin, mutta olkoon nyt. Toivottavasti niillä nyt on, mutta IKH on Varkaudessa. Mulla se mitta yllällä kyllä. Mitta yllällä, että katsotaan. Jos ei siellä ole, niin sitten on sillä motonetti siinä järjellä. Fiksus, mutta siellä on enempi autovaraa siinä. Katoutta. Ajellaanpa Varkauteen nyt. Lämmintä on. Kuuma päivä tullut. Eli kyllä mukava päivä oli tuolla järvellä ajella. Mukava päivä. Mehän toi isällekin minä kysyin, onko tähän tuolla jäsenet jättäneet kippeitä sen kumman. Se on outtana tuota, että pesis järvellä ajelemaan. Nyt on vieläkin, jos keliä on, niin vene on valmiina nyt sen, kun pistää käyntiin, niin toimikin ihan ok. Kun ei pitäisi kiitellä niitä koskaan. Tällä kertoo näin. Joo, mutta mennään nyt katsotaan sillä Varkaudessa, onko siellä. Onko hiihno? Onko teillä hiihno? IKH:lle menen kysymään, onko teillä hiihno? Varkaavasta hiihno, onko teillä hiihno? Sanovat, että ei oo hiihno. No mä takee paska, kun ei oo hiihno. Varkaavasta hiihno. Jaha, aletaan olla Varkassa. On se 3 varttia siihen mäen. Dirt Quarter.
mieli taitaa tyynempi olla kuin ei. Mukava keli kyllä eilen kun ajee. Kysytään, että onko teillä hiihnoa? Onko teillä hiihnoa? Onko teillä minulle hiihnoa? Onko hiihnoa teillä? Onko teillä hiihnoa? Onko teillä minkäänlaista hiihnoa? Onko teillä hiihnoa? Minkä takia teillä ei ole hiihnoa? Teillä hiihnoa? Onko teillä hiihnoa? Onko te, minkä takia teille ei ole hiihnoa? Nyt minulle hiihna. Antakee hiihna. Antakee minulle kimmiö hiihna. Punaiset valot tietysti posoittaa. Totta kai. Hoi. Tunne sopi kiääntyä ehtimään hiihin. Onko teillä hiihin? No minkä takia teillä ei ole hiihin? Antakee minulle hiihin. Antakee hiihin. Give me a hiihin. Give me a string. Minulle string, give me a string. Antakaa minulle hiihna. Varkaavasta hiihna. Onko teillä hiihna? Mikä teillä ei ole hiihna? Onko teillä näitä? Taitaa olla tuo. Onhan teillä nyt herää.
kun teillä hiihno, mikä tekee teille jo hiihno. Antakee nyt sitä hiihno. Mutta vurttihan on tuossa kansanmäen, ja siinähän on jonkun verran tuota. Onko teillä hiihno? Minulle hiihno takia Etra. Tuo Etrahan se on semmonen, siellähän sitä on monenlaista. Tuolta voisi löytyä kyllä hiihna, jos ei ole tuolla IKH Etras. Antakee hiihna, annatteko työ minulle hiihna? Nyt antakee hiihna minulle. Nyt antakee minulle hiihna. Nyt hiihna. Antakee hiihna. Nyt annatta hiihna. Minkä takia työ, että anna hiihna? Antakee hiihna, antakee minulle hiihna, antakee minulle hiihna, että jaksan huomiseen. Antakee nyt hiihna mulle se hiihna, anna hiihna minulle. Antakee hiihna, antakee mulle hiihna, anna hiihna minulle, että jaksan huomiseen. Anna mulle hiihna. Anna edes hiihna, anna hiihna minulle. Se on se IKH, se on tuolla puolella. Minä eilen, se ei ihan siinä ollutkaan, missä minä muistan. Aari ajattelin, aivan niin minun ajattelin, se ei ole tässä. Varkauden konekki, onkohan tuolla mitään, täällä ei ole tämmöinen. Hiihna, se on tässäkö se on se hiihna. Tielläkö on hiihna? Ei ole tuossa. Missä se on se hiihna? Tuolla. Tuolla on hiihna. Täällä on Kimmon kone ja hii, täällä pitäisi olla hii. Lähtee kysymään, onko teillä hii? Antakee hiihna minulle. Antoihan ne hihnan, antoihan ne hihnan, antoi hihnan minulle. Tää tuo minua. Aikai. Mitte se on vain. Ehti. Lukin posan. Antoihan ne hihnan, antoihan ne hihnan. Antoi hihnan minulle. Siinä on korvetta. Etenpäs tuo käsityö tämä katu tuonne rellun kavulle. Kallun revuun. Viipun vaijannon. Tänne on näitä liikkeitä tullut. Eli mä en vaan katsomassa liike, josta minä aikoinaan pösön ostin vuonna 1991. On sitä aikaa, kymmeniä, 91, 2001, 2011. Sitä yli 30 vuotta, 33 vuotta, 34 vuotta. On se vielä ilmeisesti. Mutta ei se liike ennen, sillä Rautasavon auto oli muun muassa Ladaa ja se on tässä, on tämä liike tuo. Varaosatalo Vitikainen on siinä nyt. Tuossa oli Rautasavon auto autoliike aikoinaan.
ladaa ja pösöä möi ja mitähän muita. Siinä oli auton liike aikaan. Eipä oo ennen niistä ei kun muistuttu. Muista täysillä. Semmosta se on. Elämä se häviää nämä liikkeet. Tässä oli tuo autokari oli aikoinaan. Tuossa isä osti tuosta niin tuon Citykka oli isällä joku vuosi. Lada lähettiin kahtomaan vaihtoautoa, se hajosi matkalla. Tuo Lada. Hyvä, että päästiin tuohon. Sitten löytyi tuo CX, Citroen CX löytyi. Niin isä vaihtoi sen sitten. Epäkuntoisena otti isän sen Ladan, oli 1600 SL. Mistähän se oli se Lada? Oli tätä Varkaavasta, oli se Lada oli ostettu. Sittenhän me se ostettiin. Perkele, täälläkin aika iso. Kirjapaino, parja kiino. Täältä on joskus renkaita ostana. Tässä on tuo rengas. Onko se vielä se rengas liike? Rengas Nyyssönen on tuossa. Eikä ottaa, ei kun tuossa on rengas Nyyssönen, tuossa. Tuosta on monasti renkaita. Tuossa on aika edulliset renkaat. Kumivaara. Sotka, kalustetalo, puppu. Tuossa on puskun huolto, olisi tuossa. Tuossa on Relanderin tuo, tuossa oli ennen aikuiskoulutuskeskus tuossa vasemmalla. Siinä on aikoinaan kävin tuon tietotekniikan perustutkinnon kävin tuossa. Se on nyt, niin se taitaa olla tuo tavaratalo liikeyritys. Jos mietin tuossa, että tässä kävän nyt ihan ulkomailla, niin Lidlissä kävisin tässä. Lidli on nimittäin tässä. Mutta hirveästi juotavuu jotakin ottaisin nyt. Jumping to drink. Tällä miten paljon piipolssoja täällä on. Täällä piipolssoja aika paljon. Niin käypä nyt Lidlissä. No tässä Lidlissä on. No on sitä useampi vuosi kun on käynyt. Käyvän nyt. Vähän niin kuin ulkomailla kun käyvän Lidlissä. Mutta ei oikeastaan jotain juotavuuta. Samtin tuo noita kivesvesiä. Jaha. Napas auton käyntiin vähän vielä. Jähti onhan tällä porukku. Tuolta varmaan pääsikköhän tuolta päin pois. Tuota varmaan ulos ajoon tuolta. No tämä Lidli vähän omituinen kauppa. Tuntuu, että oikein osso mitään tätä osto. Ulkomailla overtureksessa oli. Onhan tällä tavaro, mutta osa on tuttua, suuri osa semmoista, että oikein niitä mitään lennä. Sörselsenia. Sieltä sitä piästään puhua. Toispahan nyt, tässä Lidlissä minä on sitä useampi vuosi, kun on käynyt. Many years ago. Tulpahan nyt käytyvään. Kuten. Tätä sitä varmaan pitäisi pois jolla konstilla. Kauppa
katukosta. Kauppakatu. Shopcentti. Ja riksa. Kun tuo matkailuperävaunu on tuossa olkupyörissä. Täällä olisi apteekki, säs lääkki. Tuossa apteekissa on joskus käynyt. Miten tämä auto tässä meinaa? 10 kilometriä tunnissa. Tästä mennään vielä tuolta läpi. Data Enter on nyt tuossa. Se oli aiemmin toisessa. Data Enteristä aikoinaan ostin tuon. Onko tässä muuten? Mä taitan, mutta yksi suuntainen. Onko mennään vikaa suuntaan? Ja nyt perkelleen pölyä ja autoja on valtavasti. Kymmeniä tuhansia autoja. Ei tule, ei mitään tule nyt. Tää jäi nyt tähän loppuhiäksi. Lukehan nyt sieltä. Mennäköhän se tämä tie viipi. Tuosta ei nyt piäsekään, tuosta joskus on aikoinaan minusta piäs tuota tuonne, ei siitä nyt piäsekään. Vattuvuoren katu. Tuota sitä ehkä piäsis tuonne. Tästä sitä piäsis ehkä tuonne keskemmälle kaupunkiin. Mikähän se nyt ajattaa oikein? Tuolla on satama ainakin. Ei siitä. Ei mennä sataa. Tuosta ei saa kääntyä tuonne. Missä helvetissä? Ja autoja tullut niin monta. Tuosta tuonne päin. Eli se on tuo, osa tuolla tuota katua on tukettu. Eli sieltä et pääse. Nyt se täällä lähettiin tuas sinne. Tuas lähettiin sinne oikeeseen suuntaan. Joskus minusta tuolta piäs läpi, mistä nyt yritin. Piäs joskus. Nyt sitä ei kyllä piäty. Tässä on nyt tuo piakatu. Joo, nyt me ollaan oikeassa kohdassa. Tuollaisiin vaihtaa, mutta toiset. Ajatti pienen lenkin, mutta eipä se. Tuotahan olisi suoraan päässyt tullut piätielle, mutta minä en nyt sinne. No, mitä se tämä täällä ryhtyy?
valot. Varkaussa se mekaanisen musiikin museo. Se oli aikoina oli tulla missään Hiijenlahdessa, se oli Tuusniemellä. Se olisi Tuusniemellä ollut hyvä matkailuvaltti aikoina. Mutta ne ei sitten kuntaan, niin se ei tiloja sille järjestänyt. Niin muutti tänne Varkautta. Milloinko siellä 80-luvulla tai 90-luvulla oli Tuusniemellä mekaanisen musiikin museo. Kemppi piti sillä, ja pitää vieläkin, tosin taitaa se Kempin poika olla myös. Onpa jännä käymätä, mutta... hiljentynyt tuossa ja tehtaan ympärillähän se on tämä muodolla tuon Stora Enson tai mikä Enson tehas tuossa nyt on sen ympäri. Ajellaanpa nyt pihahommaa. Katsotaan iltapäivällä ajelis ruohoja pihasta, kun sinne atippia aina ja tuota vetin hihnan pois vain. Kato. Minä ensin, että minä en käy kaupassa missä, mutta kävin siellä Lidlissä nyt kuitenkin. Olipahan nyt käytyä Lidlissä. Ei se törmää mihinkään, mutta lähellä oli. Jep, semmonen olisi mennyt Skodan kanssa. Skodan kanssa reissuun tänään tämmöstä, minkälaista lehuomaa. Thank you.
Nyt saanut hihna ja vähän noita ostoksia. Oh jee. Rillit pää, pällit rii. Pippili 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 pippili. Kyllä.